Haluut siellä lentää? Oi, mä painoin E:tä! Oh, me ohjaajan paikalla, mä tipun! Oh my god! No! Lukkoa tulee. Pam! Oh shit! Nyt nimittäin lähdetään hazardin liikkeellä tästä näin. Woo! Hyvä, laske vaan tähän. Oh my god! Oh, vitsi, mikä hazardi lentsikka liikki. Jätkä on paas mestaripilot. On nyt tulee lukkoon josta. Wow, riittääks mulla korkeus tämmösiin temppuihin? Parallu. Wow, väärään suuntaan. Oi, vitsi. Au, ne ampuu. Kuka tätä oikeesti ohjaa? Wow, siinä meni vielä vihollisalus.